vastaan numerolla 16. Yhdysvaltain pari vetää todella hyvin. Nousette niin sieltä ihan omin jaloin nousee vielä sieltä ja katsotaan miten Lemmisi seilaa tuo. Tämä on kuule tämmönen tällä hetkellä niin huippuvauhti. Sehän ei ole mennyt kuin puolisen minuuttia nyt ja ensimmäinen turva estelee erittäin hyvästi. Ja aikaa meni vasta 36 sekuntia ja Yhdysvaltain pari vetää todella kovaa kyytiä. Eli Storey. Samaa imuun vaan. Hän käännä Storey. Nyt katsotaan, nyt tulee kovaa aika. Siinä on kyllä jälkipäällä tekee. Kyllä, vielä mahtuu, loistavasti mahtuu vielä. Ja kärkiaika on tulossa. Voi rehveli. Voi että sanoisin minä, että Oi. Siinä ohjassa tapahtuu viimeisen kuivaistiin äärettömän ihanasti tulee. Mitä on dramatiikka, varma kärkiaika menee. Kisat on vähän tämmöisiä. Annetaanko